Terve, mä oon Merosen Juho ja tulin puhumaan päihdetyön menetelmistä tässä teille ja yritän nyt parhaani mukaan pitää silleen tätä ulosantia sosionomin näkökulmasta. Varmasti siinä tulee vähän heittoja ja sitten ehkä ajatus pomppii vähän edestakaisin, kun niin moni asia tässä on sidoksissa toiseen asiaan, mutta koitetaan mitä saadaan aikaiseksi. Ensin tuossa vähän itsestä kerron, että mä oon tosiaan perustason ensihoitaja ja oon saanut täydennyskoulutusta sitten mielenterveyspäihdeosaamiseen tässä vuosien varrella ja esimerkiksi on paljon tehnyt skitsofreenikoiden kanssa työtä ja sanotaan, että viimeinen kymmenkunta vuotta on oikeastaan oma työpanos pääasiassa nimenomaan huumeiden käyttäjiin tai heidän kanssaan työskentelyyn mennyt. Ja 2-3 vuotta tosiaan ollut ensihoidossa ihan ambulanssissa ja triagehoitajana keskussairaalassa ja useammalla eri poliklinikalla, jossa sitten paljon akuuttityötä tietysti tehnyt päihdeongelmaisten kanssa. Sitten 6-7 vuotta aikuispuolen sosiaalityössä, että mielenterveyspäihde asiakkaiden kanssa tekemisessä. Välillä ihan tämmöisessä asumispalvelussa, välillä sitten ihan niin sanotusta märkäpuolen laitoksessa, jossa siis päihteiden käyttö sinällään on ollut sallittua tai päihtyneenä oleminen on ollut sallittua, vaikka itse paikan päällä sitten päihteiden käyttö ei ole ollut sallittua. Ja viimeisen 6 vuotta lastensuojelussa edelleen pääasiassa nimenomaan huumeilla oireilevien nuorten kanssa ja siitä pari viime vuotta nyt taitaa kohta 3 vuotta tulla, että on sosionomisijaisuutta tehnyt lastensuojelussa. Ja sitten tässä olisi oikeastaan menetelmä, mitä ei usein menetelmänä puhuta, eli asiakkaan kohtaaminen. Ja oma kokemus on, että tämä on minusta se kaikesta oleellisin asia päihdetyössä tai päihdetyön menetelmien osalta ylipäätänsä, että tässä jos epäonnistuu syystä tai toisesta, niin paljon ei ole tehtävissä sen jälkeen ja sitten toisaalta mikäli asiakkaan kohtaa onnistuneesti, niin ajattelen jopa niin, että vaikka ei välttämättä olisi menetelmäosaamista tai tietotaitoa sitten päihdetyössä niin paljon vielä kehittynyt, niin pelkästään hyvä kohtaaminen saattaa olla riittävä joissain tilanteissa, että pystyy sitten ohjauksellisesti viemään asiakkaiden tilanteita eteenpäin. Ajattelisin näin, että se nimenomaan menee näin, että kun ollaan päihdetyötä tekeviä henkilöitä, niin tästä olen laittanut, että ammattimaisuus on keskiössä ja riippuvuuteen pitää kyllä niin kuin suhtautua sairautena, että tyypillisesti ajattelisin näin, että ei nyt tule edes mieleen, että olisin kohdannut päihdeongelmaista, jolla ei muita ongelmia olisi. Nimenomaan mielenterveyspuolelta tai traumataustaa tai vastaavaa, että kyllä se näyttäytyy, että se päihdeongelma on tyypillisimmillään oire jostain muusta. Toki se oire on niin voimakas usein, että se on pakko pystyä siihen keskittymään ennen montaa muuta toimenpidettä tai eteenpäin ohjausta, mutta kuitenkin se mun mielestä se ajatusmalli siitä, että päihdeongelma ei ole yleensä se ongelma, niin on mun mielestä lähtökohtaisesti tosi tärkeä.
myöskin ajattelisin tässä, että siihen kohtaamiseen liittyy semmoinen, että kun tehdään päihdetyötä, niin ei sen päihdetyöntekijän tai sosionomin tai mikä ikinä onkin, niin hänen tavallaan tehtävänsä ei ole missään tapauksessa mun mielestä moralisoida tai tuomita tai muulla tavalla tavallaan niin kuin arvostella sen asiakkaan valintoja, vaan se päihdetyön tekijän mun mielestä pitää olla silleen samalla tasolla ja suhtautua niin kuin kyse olisi somaattisestakin sairaudesta, että ei lähteä ajatuksella, että itsepä hoisit itsesi tähän kondikseen, että ajattelisin, että se on tosi tärkeää, että semmoisella moralisoinnilla herkästi pilaa sen ensimmäisen toisenkin kohtaamisen saman tien ja sitten se yhteistyö on tosi haastavaa semmoisen epäonnistuneen kohtaamisen jälkeen niin kuin saada uudestaan alkamaan. Sitten tietysti tässä on laittanut akuutti päihtymys- ja toipumistilat, eli laskut ja krapula ja näin, niin ne on semmoisia tilanteita, että näissä tilanteissa mä ajattelen, että päihdetyöntekijän ei kannata lähteä sitä päihdetyötä viemään eteenpäin. Et niissä tilanteissa keskitytään enemmän siihen, että perustarpeet saadaan kondikseen, somaattiset ongelmat, haasteet saadaan hoidettua ja päihdetyölle on sitten aikaa kyllä sen jälkeen, kun tavallaan on ensin saanut maha täyteen ja nukuttuu vähän aikaa, käytyy suihkussa, pari päivää vedettyä happea, tietysti tilanteesta riippuen, mutta ajattelen, että se ei ole niinku tuloksellista eikä mun mielestä järkevää siinä akuutissa tilanteessa alkaa sitä päihdetyötä tekemään. Puhuttiin tästä akuuttitilanteesta, niin mennään tavallaan askel eteenpäin, että sosionomin näkökulmasta esimerkiksi ajattelen, että päihtymisen tason arvio tarvittaessa intoksikaatiohoito, joka nyt esimerkiksi sosionomin kohdalla tarkoittaa sitä, että saatetaan asiakas sairaalahoitoon, soitetaan tarvittaessa ambulanssia paikalle. Ja seuranta on nyt oikeastaan tämmöisessä akuuttitilanteessa semmoinen vähimmäisvaatimus. Ja tietysti jos vaikka soitat ambulanssi, niin he käskee seuraan tilannetta ja soittamaan uudestaan, jos tilanne muuttuu. Näin. Ja oikeastaan samaa ajattelen tässä, mikäli on tämmöistä psykoosioirehdintaa. Itse ajattelen sen silleen, että tämmöiset asiat esimerkiksi tulee kokemuksen kautta, että kun olet ollut tekemisissä psykoosiasiakkaan kanssa, niin se on ehkä ainoa keino tunnistaa se seuraava hetki, kun teet työtä semmoisen asiakkaan kanssa, joka psykoosiin pikkuhiljaa joko menee tai äkillisestikin voi psykoosi tavallaan nousta päälle. Et on tosi vaikea teoriapohjalta kertoa, että miten sen voi tunnistaa. Totta kai siinä omat oireensa on. Tyypillisestihän se on se nimenomaan, että on irti todellisuudesta, mutta kokemuksen kautta tämmöiset varmasti sitten nousee itselle semmoiseksi rutiiniksi. Luonnollisesti deliriumi liittyy tähän ja deliriumin kohdalla esimerkiksi se arvio liittyy oleellisesti, että onko esimerkiksi nukkunut. Että tyypillisesti delirium vaatii unettomuuden syntyäkseen ja nämä on tietysti vähän semmoista jo terveyspuolen asioita, mutta oma kokemus on, että esimerkiksi sosionomin työssä, kun tehdään päihdeasiakkaiden kanssa työtä, niin nämä on oleellinen osa myös sosionomin työkenttää. Kuten tässä kun jatkutaan, että sitten kun toipumistilanteessa ollaan, niin vieroitusoireseuranta hyvin tyypillinen. Siihen on aika paljon eri tapoja, mutta semmoinen hyvin tavallinen tapa on, että tavallaan kirjataan ylös vieroitusoireita ja
sitten mikäli vierotusoireet antaa hälyttävää tietoa, ollaan taas terveydenhuoltoon yhteydessä ja lähdetään sieltä kautta miettimään, että pystyykö esimerkiksi, ajatellaan lastensuojeluyksikössä, olemaan tässä vierotuksessa vai pitääkö lähteä sairaalaolosuhteisiin. Sama koskee aikuispuolta ihan yhtä lailla. Avopuolella ne kohtaamiset tietysti on vähän lyhyempiä, eikä semmoinen seuranta ole samalla lailla mahdollista, mutta samat periaatteet siellä niin kuin avopuolellakin on. Mennään sitten asiakkaan luo esimerkiksi, niin samaa arvioa siellä tehdään joka tapauksessa. Ja sitten hoidon tarpeen arvio, vaikka edelleen kuuluu terveyspuolelle, niin kyllä monesti on tilanteita, että ainoastaan sosiaalipuolen ihminen kohtaa sen asiakkaan, jolloin kyllä se sosiaalipuolen ihmisen pitää myös tehdä se arvio. Itse ajattelen asiaa niin, että mikäli on epävarma, niin soittaa ja konsultoi asian, niin tavallaan se terveyspuolen ammattilainen saa siinä tehtyä sen arvion sun antamien tietojen perusteella, niin se on riittävä arvio tämmöisissä tilanteissa. Ulkoiset uhat on akuuttitilanteessa aika oleellinen osa myöskin sitä työtä, että hyvin voi olla, että on pidemmän tämmöisen juhlimisputken jälkeen asiakkailla velkojat perässä, on mahdollisesti tehnyt rikoksia, mahdollisesti ollut rikoksen uhrina, niin tämmöiset asiat tavallaan heti kun asiakas on siinä tilanteessa, että pystyy kysymyksiin näistä vastaamaan, niin selvittää. Sitten luonnollisesti, mikäli on esimerkiksi epäily, että mahdollisesti velkojat olisi tulossa hakemaan saataviaan, niin siinähän sitten sitä keskustelua pitää pyrkiä käymään jo siinä akuuttitilanteessa, vaikka asiakas olisi päihtynyt tai muuta. Lähinnähän siinä se ajatus on, että pyrkiä turvaamaan asiakkaan tavallaan turvallisuus, ja sitten jos olet vaikka lastensuojeluyksikössä, niin se muiden asiakkaiden turvallisuus siellä yksikössä niin on tosi oleellinen asia. Et pitää tiedostaa, että tämä on hyvin mahdollista, että sieltä paljastuu tällaisia asioita ja iso osa sitä turvallisuutta. Sitten vaikutukset tässä päihtymyksestä tai tästä, niin asiakassuunnitelmaan vaikuttaa hyvin tyypillisesti. Monesti tilanne on se, että se sosiaalityöntekijä arvioi, että miten se vaikutus on siihen asiakassuunnitelmaan, mutta luonnollisesti sitten asiakkaalla myös täytyy olla se oma ääni siinä. Ja ajatellaan taas esimerkkinä, että jos sosiaalityöntekijän ja asiakkaan yhteinen tavoite on ollut päihteettömyys, niin siinä tulee sitten tämmöisessä retkahdustilanteessa, niin sosiaalinen työntekijän näkemys voi olla, että päihteettömyys ei ole toteutunut ja pitää tavallaan saada lisätukea siihen, mutta sitten kuitenkin asiakkaan se näkemys voi olla, että kyse on retkahduksesta ja sitten käydään sitä keskustelua siitä, että mistä on kyse, miten se vaikuttaa tulevaisuuteen nimenomaan niiden tavoitteiden osalta. Ja tehdään tavallaan uudet suunnitelmat sen uuden tilanteen mukaisesti. Valitettavastihan näissä usein on ne viiveet tavallaan, vaikka asiakassuunnitelman päivittämiseen voi olla useita viikkoja, kuukausi. Sehän olisi toivottavaa, että ne tapahtuisi siinä tavallaan reaaliajassa tai hyvin pian tämän vaikka retkahduksen jälkeen, mutta se nyt sitten valitettavasti ei aina toteudu. Ja asiakassuunnitelmat lähtökohtaisesti pitäisi olla semmoinen, mihin kaikki ohjaus, hoito, muu nojaa. Ja parhaimmillaan se on sitä, huonoimmillaan se on sitten vaan tekstiä paperilla, joka on lain mukaan pakko tehdä. Itse ajattelen, että siitä on tosi paljon hyötyä, jos sitä vaan opettelee ja oppii käyttämään semmoisena
punaisena lankana kaikessa siinä tavallaan ohjaustyössä tai hoitotyössä tai mitä ikinä tehdäänkin. Akuuttivaiheessa, tai sanotaan, että hyvin pian päihteiden käytön loppumisen jälkeen, niin ajattelen, että intensiivisestä aloituksesta on hirveän paljon hyötyä. Ajattelen, että tässä se ei ole riippuvaista oikeastaan päihteillä oirevan henkilön iän tai muun suhteen, vaan mikäli on vaan resursseja, niin mahdollisimman intensiivinen aloitus. Tällä mä tarkoitan lähinnä sitä, että on useina peräkkäisinä päivinä mahdollisuus käyttää henkilökohtaista aikaa asiakkaan kanssa. Ja mä oon kirjoittanut tuohon, että riippuvuuden ymmärtäminen, niin mä sillä oikeastaan tarkoitan sitä, että riippuvuus on vain yksi sana, mutta riippuvuuksia on tosi paljon niin kuin erityyppisiä. Ja jos otan tästä esimerkkinä, niin jollain voi olla voimakas alkoholiriippuvuus, joka kuitenkin tarkoittaa, että 4 päivää viikossa hän on suhteellisen toimintakykyinen, mutta 3 päivää viikossa on sitten hyvin päihtynyt ja se 3 päivän tavallaan alkoholin käyttö tyypillisesti silloin vaikuttaa siihen 4 päivään. Sitten kun se alkoholin käyttö loppuu, niin se välitön tavallaan toiminta muuttuu ja se toimintakyky voi olla hyvin, että se on useita viikkojakin, että se on 7 päivää viikossa selvinpäin, 7 päivää viikossa toimintakykyinen, mutta sitten se psyykkinen riippuvuus on edelleen siellä olemassa ja se voi olla tosikin voimakas se psyykkinen riippuvuus. Ja sitten se ei välttämättä katso, että alkoholin ongelmakäyttäjä ei välttämättä ole riippuvainen alkoholista. Se voi olla myöskin, että hän on riippuvainen päihtymyksestä, joka sitten ohjaa muiden päihteiden käyttämiseen. Joskus voi olla, tai itsellä vaikka on tullut vastaan niin kuin tilanteita, missä useiden viikkojen tavallaan päihteettömyyden jälkeen ollaan edelleen siinä tilanteessa, missä se psyykkinen riippuvuus on niin voimakas, että mikä tahansa mielihyvän tunnetta, välitöntä mielihyvän tunnetta tuova asia riittää hetkellisesti. Ja sitten hirveän herkästi näissä tilanteissa, missä saadaan pieni välitön mielihyvän tunne, niin se johtaa siihen, että haetaan lisää sitä ja päädytään lopputuloksena hyvin usein sitten taas siihen niin sanottuun tämmöiseen omaan päihteeseen ja siihen omaan päihteiden käyttöympäristöön. Jatkossa puhun varmaan puhunkin tuosta esimerkiksi laittomien päihteiden kategorisoinnista, joka mun mielestä liittyy tähän hirveän voimakkaasti myöskin, että päihdeongelmainen on, niin kauan kuin sitä ei ole kategorisoitu, että mistä puhutaan, niin se on niin hirveän laaja käsite, että ilman tämmöistä intensiivistä aloitusta, se, että sä pääset ymmärtämään, että mistä on oikeasti kyse siinä riippuvuudessa, niin se on tosi vaikea löytää niitä oikeanlaisia menetelmiä tai toimintatapoja tai ohjausta asiakkaalle, koska on täysin eri asia, jos on vaikka kroonista kannabiksen käyttöä tai vaihtoehtoisesti jatkuvaa vaikka bentsojen käyttöä tai alkoholin käyttöä. Ne kaikki on hyvin erilaisia, ne vaatii erilaisia tavallaan toimenpiteitä niin somaattisen tavallaan seurannan puolesta kuin sitten myöskin tämmöisen psyykkisen seurannan puolesta. Ja luonnollisesti tässä en ole maininnut tätä sosiaalista riippuvuutta vielä, mutta sosiaalinen riippuvuus on myöskin hyvin olennainen asia ymmärtää, että tyypillisesti nyt puhun vaikka lastensuojelussa, niin se päihteillä oireileva nuori on semmoinen, jonka tavallaan päihteiden käyttö tapahtuu omassa tietyssä kaveripiirissä ja on hyvin mahdollista, että esimerkiksi omaan ystäväpiiriin ei kuulu yhtään henkilöä, joka
ei olisi päihdeongelmainen. Ja sitten sitä kautta tilanteen purkaminen on usein välttämätöntäkin, jotta päästään semmoiseen toivottuun tulokseen, että se päihdeongelma lievenisi tai mahdollisesti loppuisi. Sitten taas tullaan, varsinkin nuorten kohdalla, siinä on omat ongelmansa, että ystäväpiiri on niin tärkeä ja niin suuri voimavara, että joudutaan tasapainottelemaan sen voimavaran ja sen haitallisen käyttäytymisen välillä. Ja se luo semmoiset omat haasteet, varsinkin nuorten osalta, ihan jo siinä mielessä, nuorten osalta ei puhuta esimerkiksi tämmöisestä haittoja vähentävästä päihteiden käytöstä, vaan nuoret hyvin herkästi kategorisoidaan päihdeongelmaisiksi riippumatta päihteestä, riippumatta päihteiden käyttömääristä, riippumatta oikeastaan monesta muustakin tämmöistä mittarista, mikä taas aikuisten kohdalla muuttuu. Aikuisten kohdalla se tavallaan haittoja vähentävä päihdetyö on hyvinkin toimivaa, kokisin. Joskin vielä ehkä hiukan lapsen kengissä tässä Suomen puolella, mutta olemassa oleva tapa auttaa päihdeongelmaista nuorten kohdalla se on ei mahdotonta, mutta hyvin haastavaa, ja mikäli sitä toteutetaan, niin joudutaan liikkumaan jatkuvasti vähän sellaisella harmaalla alueella sitten tämän hetken lainsäädännön osalta. Sitten päästään vähän eteenpäin. Tässä on tosiaan sosionomin näkökulmasta, niin olen kirjoittanut vähän motivoivasta haastattelusta tässä, tai motivoivasta toimintatavasta. Ehkä mun mielestä toimintatapa on parempi kuvaamaan sitä tapaa. Ja tässähän nyt on nimenomaan, että vuorovaikutuksella kun vahvistetaan ja löydetään se motivaatio tähän niin kuin elämäntapamuutokseen. Usein puhutaan, että motivoidaan asiakasta niin kuin ulkoisesti niin pitkään, että se sisäinen motivaatio voi syntyä. Ja niin kauan kun puhutaan vain ulkoisesta motivaatiosta, niin se ei ole semmoista pitkäkestoista, esimerkiksi päihteettömyys tai päihteiden vähentäminen tai näin päin pois, että ulkoinen motivaatio on se. Otetaan esimerkki taas tässä, että otan nyt lastensuojelun puolelta, kun siellä niin viime ajat työskennellyt, niin nuoren vanhemmat ja on niin kuin ilmoittanut, että nuori ei pääse kotijaksoille, mikäli hänellä on positiiviset seulat. Niin tämä toimii hyvin ulkoisena motivaationa. Voi tulla negatiivisia seuloja useitakin, ihan vaan sen takia, että nuorella on niin voimakas se motivaatio päästä sinne kotijaksolle. Mutta se tyypillisesti ei ole pysyvä, koska se ei ole lähtöisin siitä asiakkaasta itsestään. Ja tästä on tukea ja apua tästä ulkoisesta motivaatiosta, jotta se sisäinen motivaatio voisi syntyä, mutta siinä täytyy tosiaan niin kuin lähteä siitä, että se elämäntapamuutos tulee. Ja tässä on just se, että korostetaan niin kuin sitä vahvistetaan positiivista. Ja sitä kautta ainakin itse koen, että nimenomaan se positiivinen vahvistaminen on semmoinen toimiva ja voimakas keino, että positiivisten asioiden vahvistaminen on vähän niin kuin ajatellaan, että se porkkana on tavallaan semmoinen toimivampi keino, kuin tavallaan antaa sitä piiskaa sitten niistä negatiivisista asioista. Ja mitä enemmän positiivisia asioita pystyy vahvistamaan, niin koen, että sen tuloksellisempaa tämä päihdetyö nimenomaan on. Sitten tässä on verkostotyötä, perhetyötä ja olen maininnut myös hoitoverkoston tuossa, että ajattelen, että se verkostotyö ja perhetyö nyt ylipäätänsä niin otetaan mukaan perhettä, otetaan mukaan lähipiiriä, ystäviä, mitä suurempi tukiverkosto, mitä enemmän ihmisiä siihen saadaan
mukaan, niin sen toimivampaa toi on nimenomaan toi tavallaan, että asiakas pystyy nojaamaan siihen perheeseen, vanhempiin, sisaruksiin. Joissain tilanteissa se, että sisarussuhteita pystytään vahvistamaan sillä tavalla, että sisarussuhde, joka vaikka on ollut vähän katkolla tai jollain muulla tavalla ei ole ollut semmoista sisarussuhdetta, niin sen sisarussuhteen vahvistaminen saattaa antaa niin paljon voimavaroja, että se päihteiden vetovoima jää toiseksi. Ja päihdetyö ylipäätänsä se on niin yksilöllistä, että on täysin mahdoton sanoa, että kelle mikä toimii. Voidaan antaa semmoisia suurpiirteisiä linjoja, voidaan antaa tämmöisiä malleja, mitkä on niin kuin tutkitusti ollut tuloksellisia, mutta mikään niistä ei ole semmoinen, että tämä toimii kaikilla tai tämä toimii kaikilla. Se on semmoista kokeilua ja nimenomaan edelleen tätä asiakkaan kohtaamista. Asiakkaan kohtaaminen on ehkä just se, mikä antaa sen informaation siitä, että mikä voisi toimia, ja sitten lähdetään sitä kautta rakentamaan sen asiakkaan näköistä suunnitelmaa siihen, että päästä siihen tavoitteeseen, olkoon se nyt päihteettömyys tai vaikka haittoja pienentävä päihteiden käyttö tai näin päin pois. Hoitoverkosto on siinä mielessä, että valitettavasti kun puhutaan päihteillä oireilevista asiakkaista, niin se saattaa olla, että jossain tilanteessa se perhe tai verkosto, sitä ei ole. Että se hoitoverkosto on se lähipiiri, se hoitoverkosto on se, mihin asiakas voi nojata sitten, kun omat voimavarat ei riitä. Ja tämäkin on semmoinen asia, että hirveästi saattaa työntekijä kuormittaa, mikäli se on vain se yksi työntekijä, ja sen takia hoitoverkosto nimenomaan on mun mielestä hirveän tärkeä, että sitä tavallaan sitä työtä tehdään tiiminä, mielellään tietysti moniammatillisesti, ja että on niitä kontakteja useampi kuin se yksi mahdollisimman nopeasti. Et tyypillisestihän se kontakti alkaa siitä yhdestä ihmisestä, mutta sitä lähdetään sitten, kun saavutetaan sitä luottamusta, niin on hirveän helppo lähteä levittämään tavallaan sitä hoitoverkoston osuutta ja aina lähteä luomaan sitä luottamusta niihin suuntiin. Sitten mainit sen verran tuosta muutosvaiheen mallista, että kun siinä vähän niin kuin vaiheiden kautta kuvataan sitä muutosta, esiharkinta, harkinta, valmistelu, sitten tulee toiminta, eli tehdään asioille jotain, ylläpito, sitten tulee tyypillisesti, no ei tyypillisesti, ehkä enemmänkin, että retkahduksia voi tulla. Joskus on ollut asiakas, jolla näitä retkahduksia ei ole tullut, mutta se on hirveän harvinaista, mutta se retkahdus myös kuuluu siihen päihdetyöhön. Retkahduksen osalta, mikäli pystyt päästään ihan tähän muutosvaiheen malliin työskentelyyn asti, niin retkahduksen osalta usein tehdään sitten ihan jo turvasuunnitelmat sen niin kuin tavallaan siihen valmiiksi ennen kuin se on tapahtunut, että miten toimitaan, kun se retkahdus mahdollisesti tulee. Tämä on niin kuin kaikki on semmoisia, että ajatellaan, että on esiharkinta, niin siinä on niin kuin asetetaan tavoitteet ja sitten tyypillisesti yhdessä asiakkaan kanssa ja sitten keinot, millä päästään tavoitteisiin. Kun päästään tavoitteisiin, edetään harkintaan. Taas tehdään sama juttu, tavoitteet, keinot, millä päästään tavoitteisiin. Kun saavutetaan tavoitteet, lähdetään siihen valmisteluun. Ja nämä on sellaisia aika pitkällisiä prosesseja, että ei tapahdu nopeasti. Tietysti sitten kun puhutaan päihdeongelmaisista, niin myöskin siinä saattaa olla, että koko aikuisikä, nuorien kohdalla saattaa olla, että koko teini-ikä on ollut sitä päihteiden käyttöä, niin se on
heidän normaali, niin lähdetään luomaan sitä uutta normaalia, niin se on tosi hidasta työtä ja tavallaan, että pitää välillä rakentaa vähän niin kuin tyhjän päälle, kun ei ole semmoisia perustuksia olemassa semmoiselle normaalille. Yhteisöhoito ja vertaistuki tässä, mitä olen maininnut. Vertaistuki on äärimmäisen toimiva joillain. Tyypillisesti sitten, kun se oma motivaatio on löytynyt, niin se vertaistuen saaminen, oli se sitten ryhmätyyppisesti, yhteisötyyppisesti tai henkilökohtaisesti, niin se, kun motivaatio on itsessä syttynyt, niin tavallaan se vertaistuki on tosi vaikuttava asia siinä. Se saattaa joillain toimia tämmöinen vertaistuki myös, olkoon kyse vaikka NA-ryhmästä, niin siihen, että löytää sen motivaation sitä kautta, mutta ajattelisin, että tyypillisesti kun tilanne on akuutti, niin se vertaistuki on ehkä hiukan turhan aikaisessa vaiheessa siinä. Ehkä itse ajattelen enemmän, tämä nyt perustuu omaan kokemukseen vaan, mutta itse ajattelen enemmän, että sitten kun on tavallaan synnytetty sitä sisäistä motivaatiota, niin siinä vaiheessa vertaistuki on toimivaa. Tai sanotaan, että tuloksellista on ehkä parempi sana siinä. Se päihdekeskustelut ja päihderyhmät on jälleen joillain erittäin toimivia, toisille ei sovi ollenkaan. Jotkut sanotaan, että otetaan esimerkkiä taas, niin on vaikka henkilö, jolla on mielenterveysongelma ja oireilee päihteillä, niin päihdekeskustelut saattaa nimenomaan triggeröidä sitä semmoista ei-toivottua toimintatapaa. Ihan se päihteestä puhuminen saattaa antaa tämmöisen lähtölaskennan siihen, että lähdetään käyttämään sitä päihteitä. Mutta nämäkin on taas, että edelleen pitää tutustua asiakkaaseen, pitää kohdata se asiakas, käydä sitä dialogia, että mikä hänelle sopii. Sitten tietysti moniammatillisesti saada sitä tietoa esimerkiksi psykiatrian puolelta. Sosionomi saa usein tietoa, että minkälaisia haasteita tällä asiakkaalla on, mikä olisi olla semmoista toimivaa. Mutta ne on semmoista arviointia. Ja sitten tavallaan myös päihdekeskusteluissa esimerkiksi ajatellaan, että on yksilökeskustelut 3 kertaa viikossa päihdeasiakkaalla, niin se on semmoinen jatkuva arviointi, että joskus se on liian vähän, joskus se on liian paljon, joskus siitä on paljon hyötyä, joskus siitä on paljon haittaa. Toiminnalliset menetelmät ja pelillisyys. No, tämä on mun mielestä sitten taas, ajattelisin, että tämä on semmoinen, mikä on äärettömän hyvä toimintatapa tai toimintamenetelmä, varsinkin siinä tavalla, että jos on tämmöisiä haasteita vaikka, että pystytään puhumaan asioista niin kuin rehellisesti ja avoimesti, niin mä ajattelen, että toiminnallisten menetelmien se paras anti on ehdottomasti se, että kun tehdään yhdessä, niin se keskustelu siinä yhdessä tehdessä on hirveän paljon helpompaa ja luonnollisempaa. Olkoon se pelillisyyden kautta, pelataan peliä ja vaihdetaan pelin puolesta vaikka ajatuksia päihteiden käytöstä yleensä, mutta sitten se voi olla sitä, että tehdään yhdessä ruokaa ja siinä yhteydessä aletaan puhua siitä, että hei vitsi, että tämä onkin nyt terveellistä ruokaa tai epäterveellistä ruokaa. Tämmöiset pienet asiat saattaa poikia tosi hyviä keskusteluita ja antaa tavallaan sitä semmoista rehellistä näkemystä, semmoista avointa näkemystä siitä kokonaistilanteesta ja että mitä ne omat ajatukset asiakkaalla milloinkin on. Ehdotonta tietysti turvallinen ympäristö, nuorilla turvallinen aikuinen,
ehdottoman tärkeä. Totta kai työntekijän pitää myöskin osoittaa olevansa luotettava, osoittaa olevansa turvallinen. Asioita, jotka on tavallaan luottamus pitää ansaita, turvallinen ympäristö pitää luoda. Se, mikä on työntekijän näkökulmasta turvallista, ei välttämättä asiakkaan näkökulmasta ole. Turvallinen aikuinen niin ei välttämättä ole riittävää, vaikka aikuinen olisi kuinka fiksu, asiallinen. Se ei välttämättä ole riittävää. Saattaa olla, että jollain asiakkaalla on vaikka toistuneita traumoja mieshenkilöistä naisihmisellä esimerkiksi, niin on mahdollista, että vaikka se työntekijä olisi kuinka hyvä, kuinka turvallinen, niin jos hän on väärää sukupuolta, niin se yhteistyö ei välttämättä vaan onnistu. Ja sitten tietysti tehdään toivon mukaan pystytään tekemään päätöksiä, että voidaan vaihtaa työntekijää. Se ei tarkoita sitä, että työntekijä epäonnistuu välttämättä tai ei osaa tehdä työtä. Hirveän yksilöllisiä asiat on. Sosionomin osalta sitten tietysti ohjaus hoitoihin. Katkolle ohjataan. Oma ajatus on, että katkolle ohjaaminen on hyödyllistä silloin, kun on sisäinen motivaatio olemassa asiakkaalla. Psykiatriaan ohjataan, nuorisopsykiatriaan, päihdepsykiatriaan, päihdehoitajalle, päihdelääkärille. Se on taas sitten sitä arviointia, että millainen on tilanne, vaaditaanko perusterveydenhuollon vai erikoispuolen hoitoa. Todella riippuvainen asiakkaan ongelmista, riippuvainen alueesta, missä asiakas on. Erittäin haastava osuus tämä ohjaushoitoihin sen takia, että vaikka ajatellaan, että nuorisopsykiatria tukee nuoren tämmöistä niin kuin psyykkistä huonovointisuutta, antaa hoitotoimenpiteitä, terapeuttista hoitoa, lääkitystä tänne, mutta sitten taas tyypillisesti vaatii päihteettömyyttä. Päihdepsykiatria, vaikka erikoistuu kaksoisdiagnoosi asiakkaisiin, kaksoisdiagnoosilla tarkoitan tässä, että on psyykkinen ongelma, on päihdeongelma, niin siitä huolimatta päihdepsykiatrian ohjaava ajatus on, että ensisijainen hoito on akuutin päihteiden käytön lopettaminen, ja sen jälkeen vasta lähdetään antamaan tavallaan sitä psykiatrista hoitoa siihen mielenterveysongelmiin. Ja tämä luo semmoisia ongelmia, että vaikka tässä on nyt 20-25 vuotta sitten jo tutkitusti todettu, että jos on mielenterveysongelmia ja päihdeongelmia, niin kummankaan hoitaminen yksinään ei anna pitkäkestoisia tuloksia kovinkaan tehokkaasti. Niin siitä huolimatta edelleen meidän järjestelmässä pääpiirteittäin on tilanne, missä akuutti päihdeongelma estää psyykkisen tai psykiatrisen hoidon saamisen. Päihdehoitajan ja päihdelääkärin vastaanotot joillain asiakkailla loistavia, toimii erittäin hyvin, toisilla asiakkailla vaikutus on täysin olematon. Sosionomisen tavallaan se velvollisuus tai vastuu on siinä, että osaa ohjata oikeaan suuntaan, ja sitten valitettavan usein se on sitä myöskin, että koitetaan vääntää kättä, että asiakas saisi sen tarvitsemansa hoidon. Sitten on tietysti somaattisen tilanteen vaikutus siihen psyykkiseen tilanteeseen, myöskin päihteiden käyttöön, niin sitä arvioidaan niin kuin somaattisen tilanteen vaikutusta ja mitä se vaatii, jotta se vaikutus olisi positiivinen. Tässä tulee mieleen esimerkiksi hepatiitti, mikä on
vähän niin kuin tämmöinen elämänlaatua heikentävä sairaus. Nykyään onneksi esimerkiksi hepatiittihoidon saa, vaikka akuutti päihdeongelma olisi. Ei ole hirveän montaa vuotta, kun tilanne oli vielä se, että myös hepatiittihoito vaati sitä päihteetöntä aikaa. Että tämä on ollut ihan oman uran ajalla muuttunut tämä tilanne, mutta sanotaan, että jos esimerkiksi hepatiitti pystytään hoitamaan, se vaikuttaa somaattiseen vointiin, joka vaikuttaa psyykkiseen vointiin. Ja kaikki tavallaan, se on semmoista kokonaisuutta kuitenkin, mitä hoidetaan. Lääkinnällinen hoito sosionomin näkökulmassa, niin se on nimenomaan sitä lääkinnän niin kuin vasteen arviointia. Oli se sitten antipsykootteja, oli se tarvittavia lääkkeitä, rauhoittavia, mitä ikinä määrätäänkin, niin se sosionomin tavallaan vastuualue tulee siinä arvioinnissa. Ja luonnollisesti tuossa, kun on edelleen laittanut ohjauksesta, niin myös tuossa somaattisen tilanteen vaikutuksen kohdalla, niin samahan tässä lääkinnällisessä hoidossa on, että kun todetaan, että vaikka jollain tarvittavalla ei ole toivottua vaikutusta, niin me ohjataan takaisin sinne terveyden puolelle asiakasta, jotta hän saa sitten vaihdettua lääkitystä toimivampaan. Jossain tilanteessa puhutaan vaikka, että päihdehoitoasiakas on päässyt tilanteeseen, missä hän on päihteetön, hän on ollut ADHD-tutkimuksissa, hänellä on todettu ADHD, se on diagnosoitu, aloitettu lääkettä nostetaan pikkuhiljaa, saavutetaan taso, missä asiakas saa liikaa lääkettä, ja se taas aiheuttaa oirehdintaa, joka voi aiheuttaa somaattista ja psyykkistä huonovointisuutta, ja tämä taas johtaa päihteiden käytön uudestaan alkamiseen. Se on sitä arviointia hyvin pitkälti. Sitten on tietysti lastensuojelussa tulee tämä pysäytyksen tarpeen arviointi, eli niin kuin lastensuojelun rajoitustoimenpiteet. Myöskin tietysti arvioidaan sitä, että ajatellaan vaikka, että sijoitettu nuori kerrasta toiseen lähtee luvattomasti yksiköstä, käyttää päihteitä, asettaa itsensä vaaraan päihteiden käytöllä, niin sitten jossain vaiheessa joudutaan arvioimaan sitä, että onko tämä kyseinen sijoituspaikka riittävä, onko siellä riittävät mahdollisuudet tähän lapsen tai nuoren rajoittamiseen, tai pitääkö lähteä siirtämään toisenlaiseen yksikköön ynnä muuta. Pysäytyksen tarve voi olla vaikka pitkällinen. Hirveän tyypillinen on, että kun pitkän aikaa tulee tämmöistä toistuvaa suonen sisäisten huumeiden käyttöä, tai esimerkiksi, että vaikka ei olisi kovien huumeiden käyttöä, mutta että se päihteiden käyttö asettaa sen lapsen tai nuoren semmoiseen suuririskisiin tilanteisiin, missä joutuu vaikka pahoinpitelyn, raiskauksen uhriksi, niin sit, jos tämä ei, vaikka sanotaan, että tämmöisessä erityistason lastensuojeluyksikössä häntä ei pystytä rajaamaan tarpeeksi, tai vaikka, että se rajoitustoimenpiteet ei toimi, kun on ovet auki kuitenkin tämmöisissä erityisyksiköissä, niin sitten joudutaan tekemään päätös, että lapsi tai nuori laitetaan erityisen huolenpidon jaksolle. Eli tämä tarkoittaa 30-90 päivää käytännössä suljetussa laitoksessa, jolloin saadaan se pysäytys päihteiden käyttöön aikaiseksi ja tavallaan saadaan tilanne, missä se akuutti päihteiden käyttö ei ole enää sillä hetkellä tavallaan se aktiivinen tilanne. Sitten on toipumisorientaatioista, eli tämähän on tämmöistä, tästä puhuinkin aikaisemmin, positiivista vahvistamista, omia voimavaroja,
korostetaan. Toipumisorientaatiot on hirveän yksilöllisiä. Semmoista tavallisia toipumisorientaatiot on niin kuin yksilön terveys ja sanotaan, että koti saattaa olla, että päihdeongelmainen kokee, että jos sen nyt pysty lopettamaan, niin nuoren kohdalla en pääse enää kotiin, vanhemmat sanoo niin sanotusti välit irti tai perhe, puoliso ei enää jaksa toisen päihdeongelmaa. Tämmöisiä orientaatioita on hirveän tyypillisesti. Ajattelisin, että sitten tämmöiset tarkoitusperäiset toipumisorientaatiot on vähän semmoista ehkä aikuisempien henkilöiden, jotka hakee niin sanotusti omaa paikkaansa maailmassa esimerkiksi ja haluaa löytää tarkoituksen olemiselleen. Jollekin se voi olla yhteisö, mihin kuuluu, ja ei haluta, että löytää sieltä sen motivaation, että on tärkeämpi kuulua tähän yhteisöön kuin jatkaa päihteiden käyttöä. Perustarpeiden huolehtiminen sitten tosiaan, niin se on ihan ehdotonta, kun käytetään näitä päihdetyön menetelmiä. Että jos perustarpeet ei ole kunnossa, niin ne menetelmät ei ole toimivia. Että kuitenkin tämmöiseen tavallaan elämäntapamuutokselliseen tilanteeseen ihminen kun menee, niin ollaan aina vähän semmoisella epämukavuusalueella. Ja jos ei perusasiat ole siinä hetkessä kunnossa, niin se voi olla yksinkertaisesti liian raskas se muutos. Kaikkiin näihin oikeastaan liittyy menetelmiin ylipäätänsä arviointi. Eli kun menetelmiä käytetään, niin sitten arvioidaan tuloksellisuutta, arvioidaan tavoitteiden saavuttamista ja sitä kautta pystytään taas tekemään niitä jatkosuunnitelmia ja parhaassa tapauksessa tietysti ylläpitoa suunnitelmia siihen, jos saavutetaan se päihteettömyys. Sitten tämmöisiä ohjaushaasteita, vähän jo mainitsinkin näissä tuossa kaksoisdiagnoosiasiakkaiden hoidosta. On tosi vaikea tosiaan löytää sitä oikeaa aikaisuutta. Sitä ei, käytännössä nuorten kohdalla sitä ei ole Suomen järjestelmässä lainkaan. Aikuisten kohdalla sitä on jonkin verran, mutta hyvin vähän. On tosi vaikea saada psyykkistä ja päihdehoitoa asiakkaalle samanaikaisesti. Tosi tyypillinen tilanne, otan tästä taas esimerkin, on se, että aloitetaan psykiatrinen hoito ja aloitetaan hyvin pian sen jälkeen päihdepsykiatrian hoito ja psykiatrinen hoito jää tauolle, kunnes päihdepsykiatrinen hoito päättyy. Ja valitettavan usein me mennään semmoista kehää siinä, että siinä vaiheessa, kun se päihdepsykiatrinen hoito päättyy, psykiatrinen hoito alkaa ja hyvin pian sen psykiatrisen hoidon alun jälkeen päihteet on taas kuvioissa. Se tarkoittaa hoitosuhteen katkeamista ja asiakas siirretään takaisin taas päihdepsykiatrialle, koska on se akuutti päihteiden käyttö olemassa. Tästä puhutaan ainakin ammattilaisten keskellä hirveän paljon, mutta järjestelmässä se kuitenkin on pysynyt hyvin pitkään tällaisena. Lainsäädännön vanhanaikaisuus. Edelleen korostan näitä ongelmia, että akuuttipäihteiden käyttö tavallaan estää joidenkin somaattisten hoitojen, mutta todella monen psykiatrisen hoitojen tavallaan alkamisen. Lainsäädännön vanhanaikaisuus on myöskin, sanotaan niin kuin ajatellaan vaikka päihdelainsäädäntöä, niin se vaikuttaa monesti tosi negatiivisesti hoitosuhteiden syntyyn ja tavallaan siihen hoitosuhteiden ylläpitämiseen. Siitäkin tästä jatkan hetken päästä vähän lisää. Tässä on edelleen tätä asiakkuuden haasteita, että ei ole sitä mahdollisuutta perus- ja erikoissairaanhoidollisiin samanaikaisiin asiakkuuksiin.
se ehkä monta kertaa saman asian tavallaan maininnut tai sitten sivunnut, mutta se on semmoinen todellinen ongelma, joka tulee, jos tämmöisessä työssä toimii, niin eteen toistuvasti varmasti. Tässä on sitten mainittu päihdepsykiatrian tästä hoitokäytännöstä, että se on se päihdehoidon ensisijainen asema ja tilanteen vakaannuttaminen on se ensimmäinen toimenpide tai ensimmäinen askel ja terapeuttiset hoitomenetelmät niitä on vaikea saada. Voin tähän ottaa esimerkin taas omasta työelämästä. Otan taas lastensuojelun puolelta esimerkin, mutta että tämmöinen asiakas, joka itsellä oli, niin hänellä oli muutaman vuoden intensiivinen päihteiden käyttö taustalla, ihan suonen sisäisiä käyttänyt pitkän aikaa ja päästessään sitten hoidon piiriin, niin hänen kanssa työskenteli ja saavutettiin vähän vajaan vuoden kuluessa tilanne, missä hän oli päihteetön. Hän pysyi päihteettömänä 6 kuukautta ja hän pääsi nuorisopsykiatrian tutkimusjonoon. Ja ennen kuin tutkimusjonosta hänet nostettiin asiakkuuteen, niin hän joutui raiskauksen uhriksi, eli hänet raiskattiin. Tässä raiskaustapahtumassa asiakkaalla ei ollut päihteiden käyttöä, vaan tämä oli tämmöinen valitettava tapahtuma. Mutta raiskauksen uhriksi joutuminen katsottiin terveydenhuollon puolelta asiakkaan tilanteen kriisiytymiseksi, mikä tarkoitti, että hän ei enää voinut olla tutkimusjonossa nuorisopsykiatrialle. Hänet pudotettiin sieltä nuorisopsykiatrian jonosta pois ja tilanteen tasaamiseksi ennen tutkimusjaksoa, niin hänet laitettiin uudestaan päihdepsykiatrian, tai itse asiassa taisi olla, että päihdehoitajan asiakkaaksi. Ja tässä voi ajatella asiaa, lopputulos ei ollut hirveän mairitteleva, että tämä tarkoitti sitä, että päihteiden käyttö alkoi aika pian uudestaan ja lopputuloksena asiakas täysikäistyi ennen kuin nuorisopsykiatrian tutkimusjakso koskaan toteutui ja täysikäistyessään sitten hoitoon pääsyn haasteet on aika paljon suuremmat kuin nuorisopuolella, jolloin sitten se koko hoidon viivästyminen loppujen lopuksi sitten usealla vuodella niin tarkoitti sitä, että tavallaan tämmöinen psykiatrinen tutkimus toteutui. Nyt en ihan tarkkaan muista, mutta sanotaan, että arvelisin, että 4 vuotta sen jälkeen, kun hän alun perin oli tutkimusjonossa. Ja tämä on kyllä valitettavaa, että tämä näin on. Eikä sen näin pitäisi olla, mutta järjestelmä on tällä hetkellä tämmöinen tässä päihdehoidossa. Lainsäädännöstä edelleen lisää, että käyttö on laittomien päihteiden huumeiden osalta rangaistavaa, iso haaste. On vaikea saada rehellistä asiakaskontaktia aikaiseksi, kun usein sitten varsinkin tämmöisen päihteen ongelman aikana, niin se, että onko kyse sosiaalityöntekijästä, onko kyse ohjaajasta, onko kyse terveydenhoitajasta, sairaanhoitajasta vai onko kyse poliisista tai viranomaisesta ylipäätään, niin se ei ole hirveän selkeää ja monesti sitten ei ole selkeää, että kuka voi puhua kenelle mitä asioita, tuleeko ongelmia, jos nyt myönnän, että käytän näitä aineita ja tällä tavalla. Ylipäätänsä se käytön rangaistavuus oman näkemyksen mukaan siitä ei ole kenellekään mitään hyötyä. Se hidastaa hoitoon pääsyä, se hidastaa kaikkia prosesseja.
ongelmia tulee myöskin siinä, että sitten ihmiset tavallaan, kun ei ole kontakteja sosiaalipuolelle, ei ole kontaktia terveyspuolelle, niin syrjäydytään ja ongelmat pahenee, voimistuu sitä kautta. Luottamusongelmat on osa tätä ja tietysti ne rikosoikeudelliset seuraamukset. Hirveän tyypillistä on, että menet ensimmäisen kerran tapaamaan asiakasta tai esimerkiksi omalla kohdalla, että niin sanotusti haetaan asiakasta kadulta, niin ei luoteta siihen, että jos he on rehellisiä niin kuin vaikka tässä tilanteessa mulle, niin ei luoteta siihen, että ne asiat ei mene eteenpäin. Ja edelleen joitakin asioita on vietävä eteenpäin lainsäädännön mukaisesti, vaikka tiedostetaan, että se ei ole asiakkaalle hyödyllistä. Leimaantuminen ja sitten toi diagnosointi, eli että jos sut terveydenhuollossa diagnosoidaan päihdeongelmaiseksi, niin se on aika pitkään kantava asia. Monille se on asia, mitä yritetään välttää viimeiseen asti, koska sen lisäksi, että se estää hoitoon pääsyä joissain asioissa, sen myös esimerkiksi tiettyjä lääkkeitä ei voi saada, kun sut on diagnosoitu päihdeongelmaiseksi. Tiettyihin kouluihin on vaikeampi päästä. Tietysti tulee semmoinen yhteiskunnallinen leima henkilölle, joka vaikka käy korvaushoidossa, niin kyllähän se monessa paikassa kai on hyvin tiedossa, missä on korvaushoito, ja tiedostetaan, että nämä on niitä kavereita, jotka menee korvaushoitoon. Okei, heillä on pahempi päihdeongelma. Heitä leimataan hirveän herkästi toisen luokan kansalaisiksi, valitettavasti. Päihteiden kategorisoinnin puute, se on mun mielestä hirveän iso ongelma, että kyllä ajattelisin, että nykyaikana pitäisi ymmärtää, että on täysin eri asia, jos joku käyttää kannabista, hänellä on krooninen päihdeongelma, käyttää kannabista päivittäin versus sitten heroiniongelma esimerkiksi. Se on tavallaan koko lähestymistapa on hirveän erilainen näissä ongelmissa. Ja kun niitä ei ole tavallaan kategorisoitu lain puolesta, eikä suoranaisesti terveydenhuollon puolesta, niin eikä oikeastaan sosiaalityön puoleltakaan, vaan puhutaan hirveän tyypillisesti päihdeongelmasta, mutta ei ehkä käsitetä sitä, että kuinka suuri tavallaan leveys päihdeongelmalla on. Sitten myöskin haluaisin tähän ehkä sanoa siitä, että mikä on päihdeongelma. Nuoren kohdalla se saattaa olla sitä, että nuori on käyttänyt kannabista satunnaisesti viikonloppuisin kuluneen vuoden ajan. Hän on jäänyt sitä kiinni ehkä koululle, ehkä vanhemmille useamman kerran. Hänelle niin kuin syntyy lastensuojeluasiakkaus, hänet sijoitetaan sijaishuollon yksikköön, mutta todellisuus on se, että hän ei ole päihdeongelmainen. Hän on käyttänyt päihteitä kyllä, mutta hän ei ole päihdeongelmainen. Kuitenkin sitten, kun luet taustatietoja, niin päihdeongelma mainitaan. Hyvin tyypillisesti voi olla, että terveydenhuollon papereissa päihdeongelma mainitaan, mutta siinä tilanteessa me ei ehkä puhuta kuitenkaan mistään riippuvuussuhteesta tai päihdeongelmasta. Se on ehkä semmoista päihteillä oirehtimista. Ehkä se on viihdekäyttöä, mutta tietysti kun puhutaan alaikäisestä, niin alaikäisellä ei lainausmerkeissä voi olla viihdekäyttöä, koska hän on alaikäinen ja hän ei voi käyttää päihteitä lähtökohtaisesti. Sitten kun tätä asiaa verrataan
nuoreen, joka on vaikka sen pari vuotta käyttänyt suonen sisäisiä huumeita, niin ollaan tilanteessa, että nuoren tullessa siihen sijaishuoltoon, niin saattaa olla hyvinkin vaarallisia vierotusoireita. Voi olla veriteitse tarttuvia sairauksia, voi olla velkojia perässä, voi olla useampi oikeudenkäynti odottamassa. Ollaan hyvin eri tilanteessa, mutta lähtökohtaisesti me puhutaan kuitenkin 2 nuoresta, jolla on päihdeongelma. Muutama sana tuosta SORA-lainsäädännöstä. Tämä on itselle ollut tosi iso asia, eli 1.1. tänä vuonna tuli muutos tuohon SORA-lainsäädäntöön, joka tarkoittaa konkreettisesti sitä, että jos alaikäinen on päihdehoidon asiakas, hän käy terveydenhuollon esimerkiksi seuloissa, hänellä on luottamuksellinen suhde päihdelääkäriin, päihdehoitajaan. Nämä on kaikki salassa pidettävää tietoa, mutta SORA-lainsäädäntö muuttaa sitä kokonaisuutta näin, että jos nuori menee opiskelemaan, ajatellaan vaikka logistiikka-ala on hyvä esimerkki, niin se on SORA-lainsäädännön ala tai SORA-lainsäädännön alainen opiskeluala. Koulun terveydenhoitaja voi ilman asiakaskontaktia käydä nuoren tiedoissa, nähdä sieltä nuoren esimerkiksi seuloissa käynnin, nähdä sieltä, että hänellä on ollut vaikka kannabispositiivinen seula, ja tämä on riittävä kontakti tai riittävä syy tavallaan keskusteluun, missä koulun puolelta esitetään huoli nuoren päihteiden käytöstä ja sen vaikutuksesta koulutukseen. Ja tässä tilanteessa sitten nuorelta voidaan vaatia SORA-lainsäädännön alaisia seuloja, ja mikäli seulat on positiiviset, niin lähtökohtaisesti voidaan asettaa väliaikainen erottaminen koulusta, joka hirveän tavallisesti sitten johtaa lisäsyrjäytymiseen, suurempiin päihdeongelmiin. Ei ole itselle, nyt tässä näitä on useampia nuoria olen kohdannut, joilla on ollut tämä sama tilanne, että tämä luottamuksellinen suhde päihdehoitoon on aiheuttanut sen, että koulun terveydenhoitaja näkee heidän tiedot, joka on johtanut toimenpiteisiin ja heidän opiskelunsa on päättynyt. Se on oma mielipide on, että tämä on vastoin oikeastaan kaikkea, mitä tässä itse uskoo luottamuksellisen hoitosuhteen osalta, mutta tilanne on tämä tällä hetkellä ja se johtaa tilanteeseen, niin kuin missä nuoren opiskelu katkee, ja kyllä melkein sanoisin, että tähän mennessä jokainen, jolla on tämmöinen tilanne tullut, missä on joutunut antaa SORA-lainsäädännön alaiset seulat ja ne on ollut positiiviset, niin jokainen on johtanut sitten ei pelkästään siihen vuoden erottamiseen koulusta, vaan sen opiskelun päättymiseen. Toivoisin kovasti, että tulevaisuudessa tätä muutettaisiin, koska varsinkin päihdehoidon luottamuksellisuuden loppuminen nuoren, sanon, että aikuisten kohdalla myös sama, että jos se luottamuksellisuus yhtäkkiä katoakin, niin kyllä se hoitosuhde menettää suurimmaksi osaksi merkityksensä hyvin äkkiä. Sitten oli vielä mainitsin tästä hoidon ja ohjauksen tarpeen oikea-aikaisuudesta. Kun itse vaikka paljon tavannut näitä ihan, että kadulla saattaa tulla se ensimmäinen kontakti päihdeongelmaiseen, niin sanotaan, että kun tästä päästään tilanteeseen, missä on saatu sen maha täyteen ruokaa, nukuttuu, käytyy suihkussa, saattaa olla, että on vielä vähän laskutkin päällä ja on huono olla, niin siinä tavallaan lähtee laskuri tai kello lähtee tikittämään, että
joku ilmaisee halunsa päihdehoitoon ja sä ohjaat sen päihdehoidon asiakkuuteen, niin hirveän tavallisesti puhutaan, että joitain viikkoja, kunnes ensimmäinen tapaaminen. Jos sattuu käymään niin hyvin, että pääset vaikka psykiatrin akuuttitiimin arviointiin, niin se saattaa silti olla, että se on 10 päivän kuluttua se ensimmäinen tapaaminen. Saattaa olla, että siinä voi olla, että pääset päihdehoitajalle keskustelemaan 2-3 päivän päästä, mutta yhtä mahdollista on sitten, että se 2-3 päivää, niin asiakkaalla on parempi olla. Taas rupeaa päihteet vetään puoleensa ja kiinnostus siihen hoitoon ohjautumiseen on hävinnyt sitä kautta. Et kyllä se nopeampi järjestelmän toiminta päihdehoidossa nimenomaan, niin omasta mielestä olisi ihan äärimmäisen tärkeää. Eli että saisi jonkun semmoisen kontaktin, mikä tapahtuisi välittömästi, kun se on mahdollista, eli välittömästi sen akuuttivaiheen jälkeen, samana tai seuraavana päivänä. Uskoisin, että se lisäisi tuloksellisuutta ihan valtavasti. Tässä sitten lähteitä asiaan, mitä on laittanut. Harmin paikka, ettei pääse vastavuoroisesti tämmöisestä asiasta puhumaan. Uskon, että paljon jää sanomatta, kun itselle kuitenkin työskentely on arkipäivää ja asiat tulee itselle hirveän paljon ajattelematta ja tavallaan rutiininomaisesti, niin uskon, että varmasti kysymyksistä olisi hyötyä tässä yhteydessä. Olisi helpompi löytää asioita, mistä toivottaisiin vaikka mun asiaa tuovan esiin, mutta tässä nyt kuitenkin tämmöinen yhteenveto omasta näkemyksestä näiden päihdetyön menetelmien osalta ja haasteiden osalta tietysti. Ja kiitoksia.